Heipä hei ja takaisin Doom 3:een! Viime kerralla jätin tänne Main Tank and Pump Controlliin. Täältä tuli se kakodemoni vastaan, jonka takia me pudottiin alas. Joten ollaan varovaisia. Jup, noin. Ja mitäs täällä on? Power-upseja. Aivan mahtava. Execute. Jaa. Ja näin korjattiin tämä jätevesipumppu, tai mikä lie Toxic Waste hommeli. Yes, quick save. Ja mä vihaan tikkaita. No niin. Tostakin olisi mennyt 9 HP:ta, jos olisi feilannut tuo hypy. Toi ovi on rikki. Perkku! Taas ollut päivän pelaamatta, niin tota hyppää tuolilta tällaisista pikkujutuista. Missä? Kukku! Okei, siellä. Tätä täytyy miettiä. Pistooli. Joo, hoidetaan tätä tällainen taktisesti. Taktinen shooteriasento. Yeah. Toxic Waste on ilmeisesti filtteröitynyt täältä pois. Tai siis mennyt viemäristä alas. Sitä ei enää kukaan pumppaa täällä. Armori. Tämä oli ansa. Kyllä minä sen tiesin. Tai osasin ainakin arvata. Nollasta muuten tulee moottorisaha. Hyvä tietää. Mitähän seuraavaksi? Katsotaas meidän objektiivi muuten. Reach Delta Labs. No niinpä tietysti. Sehän oli tässä se alun perin se meidän tarkoituksenmukainen. Aha. Like a boss. Tikkaat ylös. Mitä? Älä vaan sano, että täällä on. Toi nimittäin kuulosti aivan aidosti ja alkuperäisesti. I think this is looking bad. Yes, this is very bad. Kuole pois. Ja niitä on toinenkin. Mitä hemmettiä? Mistä lähtien pinkidemonit pystyy dotkeamaan tollain? Mä joku luulen, että ne on kömpelöitä ja hitaita. Sikaniskoja. Oikeesti mulla on pahat epäilykset tästä paikasta. Tää näyttää niin battle-areenalta kuin olla ja voi. Help station. Ovesta. Ei näitä luolia. Ja kattos, täällä on hämiksiä. Onks nää nyt sitten traitteja vai tiksejä? Oi, selän takaa traitteja. No määhän tykkään teistä. Oi vitsi, mä pyörin täällä vaikka koko loppusetin ajan, koska mä inhoon traitteja. Mä inhoon tiksejäkin. Miksi näitä pitää olla niin perkeleesti? Onko selän takana? Ei. Ihme ja kumma. Oi! No sinähän heittelet tulipalloja kuin vanha tekijä. Gotta go fast. Käydään vähän hakemassa tuota healthia täältä. Koska olemme mahtavia mammanpoikia. Mennään takaisin. Quick save!
Joo. Vaihdoin muuten tossa taas miniläppärin käyttöjärjestelmää. Nyt siinä istuu taas se vanha kunnon Ubuntu 11.0. Kuka olisikaan arvannut selän takaa hämähäkkejä? Ai ai. Niin tosiaan, luulen ainakin, että ton Ubuntun kanssa, Ubuntun ja VLC-playerin kanssa Webpixen kapturointi toimii ehkä vähän paremmin. Ainakin tähän mennessä on ollut tulokset aikas hyviä. Quick save. Tarkistetaan nurkat. Tässä on taatusti joku pinkidiimonin paikka, aivan varma. Hei, siellähän on Magotti. Skugu! Aa! Pois! Minä en tykkää teistä. Aa! Yksi antsa siellä vissiin oli jossain kaukaisuudessa. Ja me hoidetaan se taas raukkamaisella taktiikalla, ehdottomasti. Raukkamainen taktiikka! Tuo oli vissiin kuolema ääni. Jes. Onks meillä missään mitään? Ei varmaan. Musta tuntuu, että tää myrkkyjäte on edelleenkin vaarallista, joten ollaas varvaisia. Onks tuolla powerupseja? Ei. Mitä? Mitä? No niin, räjähtihän ne vaaralliset tynnyrit siitä. Ei! Mä en ota riskejä. Varsinkin kun ympärilläni on myrkkyjätettä, joka tappaa instantisti. Joo, otetaan taskulampulla välillä. Ah, PDA. Jos nyt olisitte häiritsemättä meikäläistä hetken, niin katsoisin tästä vähän PDAta. Rocket Launcher. Saadaan Rocket Launcher jossain vaiheessa. Se mua vähän kismittää, että noilta Locked Armaments bla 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 483. No pidetään silmällä jotain armslockeria. Niin. Pitäisikö minun olla vakuutetun oloinen? Terve! Joo, tiedän, että shotgun on paras ase aivan lähietäisyydeltä käytettynä. Saataisko me toi Rocket Launcher ilman health packeja? No ei tietenkään. Missä got the Rocket Launcher? Ja Airlockin lähellä piti olla joku armament-kabinetti. Mutta näekö mä täällä mitään sellaista? En mä oikein näe. Joten ei muuta kuin ulkomestoille. Nopea quick save ja revenantteja. Ei kiitos. Saatte painoa helvettiin. Onks tässä joku sellainen hieno juttu, että mun pitää tappaa teidät vai? Koska mua ei erityisesti huvittaisi tehdä sitä toimintaa. Platformausta. Okei. Kuole paska. Kuole. Please. Väistetään eeppisesti roketsit ja mutta loppuu kuule happi kohta. Onks täällä oikeesti missään happea? Mun mun pitää siis platformata tonne ylös. No niin, nopeesti! Mä kuolen tänne. Nyt sitten äkkiä Beidori auki, saatana.
Ja kierrätyskeskus numero 1. Voi vitsi. No kyllähän se pelaajassa aina on vika, jos ei onnistu, mutta kyllä mun mielestä toi oli aika jäykkää niinku toimintaa, että pystytään pitää hyppiä ja kaikkea paskaa tehdä, että pääsee tonne ja sitten hyppynappi ei toimi ja... Jahas. Pahat fibat. Jälleen kerran. Ja mitäs ihme alkulagia tää kenttä nyt sitten antoi mulle, ihan sama. Kävin tossa käynnistämässä pelin uudestaan, koska sain jotain ihan random lageja ja toivon mukaan tää toimisi tästä vähän paremmin. Ja tikkaat pettää. Health stationi. Kiva, kiva. Jätän 2% ylätyömättä. Mitä tapahtuu? Okei. Niin, niin. Everything here is mine. We thank you for alerting me. For warning. You're such a fool. They're racing here, racing to us, and we are waiting. Nina? Waiting for them to fall into their worst nightmare. They will join my legion, and with their ships, I will bring this hell to Earth. You won't live to see it. And you will die long before you have a chance to warn them. Ollaan nyt Rambomiehiä oikein. Oliko siinä kaikki? Petrugeri saa luvan painoa helvettiin. Tai no, siellähän se varmaan onkin jo. Jepa jepa. Ja tämä auttoi meitä siten, että... Pitääks mun oikeesti mennä tollasilla ylös? Näköjään. Jaa, uudestaan, mikäs siinä? Toi ovi on lukossa. Tässä ei mitään tärkeetä, jotain painenumeroita vaan. Oi, toi oli hieno comeback kyllä. Ei! Ootko tosissas, tarviks mulle antaa Lost Soulsejakin vielä? Perkele! Myrkkykaasut nousee ja... Mitä helvettiä? Tässä ei oikeesti saa olla, tarvis olla mitään niinku timeria nytten sitten. Toxic waste storage. Onkohan tää se yksi lokkeri, mitä me ei olla nähty vielä? No onhan se. Kiitos kaappi, ette antanut minulle healttia. En olisi sitä tarvinnutkaan. Mitä? Missä? No siellä! Haista! Paska. Oliko ihan pakko? Joo, siis mä oletan, että tässä ei ole mitään aikarajaa nytte. Ei, saatana! Mitä minä teen? En tiedä. Ei, saatana! You will never see. No okei, tulee myrkkykaasuja, kyllä mä sen tiedän. Laitan quick saveä, koska... Tällä hetkellä ei voi kyllä olla mistään varma. Varsinkin jos tulee niitä saatanan revenantteja, niin...
Näks mä jossain Serubin sitten seuraavaksi saakeli? Ihan sama. Surprise! Olen impsi, joka otan 9... Siinä meni nekin vähäiset hipat, mitä mä äsken sai. Ja hetkinen. Tossa on selkeästi selsejä, mutta mulla on näköjään... Eiku, mitä mä höpisen? Siinähän oli klipsejä, mutta mulla on täydet klipsit, niin en mä tarvitse niitä. Mä sitten vihaan teidän ohutsuolia. Joo. Täytyy vaan opetella siihen, että noitten revenanttien kohtaaminen vaatii erityisen taidokasta taktikointia! Help. Help back. Yes. Siis mikä pointti tällaisellakin huoneella on? Onks tää joku testikammio? Holokaustikam... Ei kun... Mitä? Ei. Nyt ei tällaisista asioista saisi puhua. Joku paukuttaa seinää. Zgugu! Niin kyllä mä tiedän peli, että sä haluat näyttää mulle Serubin seuraavaksi. Tai sitten pulsusombi. No kyllä sekin käy. Onko sulla mitään? Oli sulla se... Shellsseja siellä siis. Quick save! Ei. Missä on meidän revenantti? No katso, siellähän se! Ja oliko toi nyt sitten tarpeellista? No ei tietenkään! Päästiin taas hienosti 85 helasta 68. Mahtavaa. Taktista menoa. Noni. Ja jäädään jumittaan tuohon taas johonkin random paikkaan. Mennään tästä läpi. Onks täällä kenties health-kittejä jossain? No eipä tietenkään, sehän olisi liian helppoa. Niin, ei mitään Lost Soulsseja. Tai jos tulee, niin tulkaa sitten kunnolla. Nyt ei mitään ejakulaatiovitsejä. Missä revenantti? Missä revenantti? Siellä revenantti! Mä haluun säästellä noita mun raketteja, niin mä en rupee näihin käyttää niitä. Okei, toi kuolema-ääni oli nyt niin kova voimakkuuksinen, että se varmaan toimi. No, health station. Ei kun... Anteeksi, iso medkitti. Nyt sitten tuolla nurkassa ei oo ketään. Yes. Ja 25 hela. Yes. Tuota noin. Musta tuntuu, että me voitais kohtapuoliin lopettaa, koska... Mulla on erittäinkin epämukavat tuntemukset nyt tätä peliä kohtaan, mutta käydään sitten kattoon tää paikka vielä. Ihan huviksi. Kolisee! Täällä on health stationi. No, parempi muistaa se jatkossa. Jees, toi ovi on rikki. Eiku siis kiinni. Mitä? Eli siis... Kuolettavat kaasut pitää... saada jotenkin pois tuolta huoneesta. No, ratkaisu ilmeisesti piilee tässä suunnassa, mutta... Jätetään se ensi kertaan. Ja kiitos tästä. Jäätyminen. Se on moro.